Mikä toi, onko savussa niinku porukka? Oh! Tässä on tässä mun vieressä kämpässä. No ei. Mä en tiedä näkiks Vertti tommosen. Mies vetää siinä vittu e-sports-keinumista vittu eikä yhtään osumaa. Saatko tassuttaa left right center? Nyt loppuu skore. Mun ruumiille jäi. Eikö mulle pervi? Ei jää. Siellä on 1 tai 2 pystys.